Morjesta, aito päiväkirja täällä, terve. Kävi vähän hämärä juttu tuossa äsken, pakko sanoa, että ei ne viranomaisetkaan aina ole täysin oikeassa kaikessa, koska mulla kävi semmonen tilanne, että mä kävin McDonald'sin autoluukulla ostamassa ruokaa. Ja se myyjä oli sitten soittanut poliisit mun perään, koska se luuli, että mä oon sekaisin, kun mä olin vaikuttanut sekavalta vissiin tai jotain, vaikka olin hyvin väsyksissä, mutta kyllä mä ymmärrän, että voi, jos on silmät puolitangossa ja vähän silleen, niin näyttää varmasti niin kuin, että on tosi sekaisin. No ei mitään, poliisit tuli sitten siihen ja puolisin nollat ja tekivät huumetesti, niin mitään ollut ja eikä pidäkään olla, koska en käytä ja näin, niin. Sitten ne niinku yhtäkkiä totesi, että sulla on ajokielto. Mä ajattelin, että ei kyllä oo. Mulla oli aikoina ajokielto, mutta mä suoritin sen kyllä kiltisti ja ei oo sen jälkeen ollut. Sen jälkeen oo ollut mitään ajokieltoja, niin niitten kone väitti, että mä oon ajokielossa ja että en oo ajanut kakkosvaihetta. Autokoulussa kakkosvaihe, mikä vittu nuo onkaan. Anyway, vaikka mä oon ajanut sen niinku melkein 10 vuotta sitten, niin menetin sitten kortin tossa äsken ja mä selitin niille mun tilanteen ja näin, ja mutta nehän oli siinä silleen, että ja kyllä mä sen ymmärrän, en mä niitä dissaa niinku millään, se on niitten työ ja näin, ja ne uskoo ennemmin sitä tietokonetta kuin sun sanaa tietysti, koska monet ihmiset voi valerattia jos vaikka mitä. Mutta huomenna mä menen Vallesmannilla itellä käymään ja pyydän niitä soittamaan tonne eteläsuuntiin, että koitapa kysyä, niin mä löin Femman veto, että saat vastauksessa, että oon hoitanut sen. Mutta kiitos vaan sille McDonald'sin työntekijälle. Mutta toisaalta kun miettii, niin sehän on silloin ja hyvä, jos mulla tämmönen juttu siellä oli, niin sitten se, mitä nopeammin se hoitaa pois alta sitä nopeammin, niin huomenna mä menen käymään sitten siellä ja saadaan sen nopeammin pois ja sitten en kattarin miettiä. En tiedä, niitä tietokoneet oli muutenkin solmus, kun jouduin autossa venaan joku vähän päälle puoli tuntia, koska niiden tietokone oli semmoisessa jamassa, että ei toiminut ja näin. Mutta miten voi olla mahdollista, että poliisien tietokannassa ei lue sun asioita, mitä sä oot suorittanut? Kakkosvaihe, mä oon niin hoitanut sen niinku. Mä oon nyt 29, niin 18-vuotiaana. Tai mitä kakkosvai, onko se silloin 19-vuotiaana toimikko koska, mutta kuitenkin siis noin 10 vuotta sitten. Ja tosiaan väitti, että ei oo ajettu. Ja sen mä sanoin, että katoppa sitä ajokorttia, katoppa takaatkaan, onko se on niinku voimassa. Siinä kohtaa se poliisikin oli sillä, että jotakin mätä tässä nuo on. Että kirjoitetaan toi sakko, mikä oli joku vähän 200 €. Ja tuu sitten käymään huomenna Vallesmannilla, niin sovitaan tää homma. Ja sanotaan vaan, että mä en vihaa poliiseja, mutta en mennä niitä fanitakkaan. Mutta mä ymmärrän, että tommonen työ pitää olla tämän tyylisessä maailmassa. Mutta niin kaikki asiat pitää olla kuitenkin faktaa, mitä ne ilmoittavat ja sanovat, koska niin kuin sehän olisi täysin korruptiomeininkiä, jos ne vaan heittelisi niin kuin omia juttuja siellä ja kaikkea. Nyt mä oon ihan vähän tällainen, en tiedä oikein mitä tässä ajattelisi. Ajattelin, se on kauheita menoja ja kaikkea, mutta mä en saa nyt ajaa ollenkaan autoa, että
silloin sitä huomaat, kuinka tärkeä toi autohomma on ja noin, että kannattaa te siellä, niin, jotka ajelette ja teillä on ajokortit, niin pitäkää niistä lujasti kiinni. Kyllä en saa aina takaisin aina, mutta tulee semmoinen orpo-olo. Joku teistä ehkä voi tietääkin, mistä mä puhun, että tulee todella orpo-olo, kun tajuat, ei voi ajaa autoa sitten, mutta ei siinä se niin kuin sitten vakavempaa ollut. Ne poliisikin sanoi, että ei tässä silleen mitään vakavaa ole, että jos huumetestissä olisi löytynyt jotain, niin ne en olisi saman tien lähtenyt kollaamaan vittu niin kuin huoneistoa ja autoa, niin ei saatan. Mä en tiedä, mitä tää nyt, ei tää nyt mitään hyödytä, että mä avaudun tästä, mutta tietenkin mä haluaisin vaan ruveta puhumaan siitä, että mitä mulle tapahtuu. Mutta niin, sen mä kanssa sanon, että jos ei joudu poliisin kanssa tekemisiin, niin kannattaa olla niin kuin hyvä, positiivinen häntä kohtaan. Koska negatiivisuus, me tullaan aina häviämään poliisille, jos siviili yrittää jotain. Ja siitä tulee kovat syytteet, jos sinä yrität ruveta karkuun lähteen tai mitään tuommoista, ja se ei ole kovin järkevää ja aikuismaista touhua, niin en suosittele, ja kyllä tätä varmasti tiedätte, mutta niin en tiedä, pääsin nyt kämpillä sitten takaisin ja tässä huomenna siellä, ja mä kuvaan sitten sen jälkeen, ilmoitan vähän miten kävi ja mitä vittua, mutta niin, aika outoa kyllä, ei oo inssiä ajettu, huhhuh. En tiedä kuule. Nyt on vähän semmonen fiilis, että fuck it. Ihan vitun sama. Anyways. En mulla sen kummempaa nyt tosta asiasta ollut. Olis kiva jotain puheenaiheita saada tai että en mä rupea tässä selittämään mun historiaa ja kokemuksia, niin ellei joku halua kysyä tai jotain vastaavaa. Että mä en tiedä miksi, mutta mun ajatus tai mun pääni niin saa sen muuttamaan niinku semmoiseksi itserakkaaksi touhuksi, jos koko ajan pitää niinku itsestään jauhaa, vaikka sehän on täysin sitä, että niinku jauhaa niitä semmoisia asioita, mitä ei kannata tehdä, ja ehkä siitä joku ihminen sitten oppii sun virheistä ja sun teksteistä. Mutta en tiedä. Mä vituttaa niin paljon, että mä lopetan tämän videon kuvaamisen nyt tähän. Ja katsotaan taas saas lähiaikoina uudestaan. Ja niin poispäin. Huomenna sinne, niin katsotaan mitä tapahtuu. Yes. Ei mitään. Aitopäiväkirja kiittää, kuittaa. Ja hyvää joulua ja rauhallista aikaa. Se on moi. Nappi tosta ja pau!